kameran päälle. Tässä kohtaa mustan asemassa on jo ongelmia. Sen takia, että musta ei pelannut tähän Cochrane Gambitin parasta jatkoa, eli siirrolla 5C5. Sen sijaan musta pelas vähän epäoptimaalisesti. Ja nyt lähetti G7 ja puolusti sitä ratsua, mikä on hieman passiivinen, koska nyt lähetti D3 luo jo aika vaarallisen uhan. Niin kun lähetti D3 ja ratsu D5 on tosi vaarallinen idea. Tosiaan piti suojata ennen sitä muulla kuningattarilla, sen takia lähetti D3. Mutta nyt ratsu D5 on tosi vaarallinen. Ratsu D5, daami D8, kuningatar F3 esimerkiksi, ja se on vaan musta häviää. Melko varmasti. Ja sitten, niin mä ainakin katoin peliaikana, nää ei oo tietokoneella tarkistettu enää mun mielipiteet. C6 estää tän, mut on vaan aika passiivinen. Koska nyt tulee F4, E5 on ideana, musta on vaikeuksissa. Tai siis E5 ei nyt oo uhka, koska kiinnitys E-linjalla, mut sitten tornituksen jälkeen tulee olemaan. Torni E8, musta haluu paita kuninkaallaan tonne kuningassivustalle ja tornittaa manuaalisesti parilla siirrolla. Mut tähän ei jää aikaa, koska linnoitus, E5 on uhka. Daami C7 torjuu väistää kiinnityksestä, mutta edelleenkin passiivinen. E5 tulee, ratsun pitää siirtyä D5. Ja tästä alkaa vaan mustan aseman täydellinen romahtaminen. F5. Ja no, mustalla on monia siirtoja, mutta yksikään niistä ei ole hyvä. Lähettilyö, niin tulee daami F. Niin kun lähettilyö F5, niin tulee G4. Ja sit kun G lyö, niin daami H5 tulevaisuudessa ja musta vaan häviää. Sit tota sotilasta on vaikka vaikea ignorata, koska tuplashakki G6 on uhka. No musta tekee niin kuitenkin ja lyö, koska ei kuulemma keksinyt mitään parempaakaan. Mut lyö. Kuningas G8. Daami H5 näyttää lupaavalta, mutta ei oo. Sit tulee H6 ja valkoisen aloite katoo. Tää pitää lyödä. Kuningas H8. Ja nyt daami H5 tempolla tähän torniin. Musta pitää pelaa näin, että torni F7 ei tulisi tempolla myöhemmin ja että toi torni olisi suojattu. Torni F7 pelataan kuitenkin. Ei kun, Venä, mä unohdin jonkun siirron tähän tästä välistä. Joo, mä unohdin tästä. Joo, tässä lyö. Ja lyö sen takia, että tää C3 ratso ei tehnyt mitään hyökkäyksen eteen. Ja toi D5 ratso olisi voinut tulla puolustaa jossain linjoissa. Nyt torni F7. Pakottaa oikeastaan daami B6, joka näyttää torjuvan hyökkäysideat, mutta silleen niinku, et lyödään. Niin näyttää torjuvan monet vaaralliset ideat tyyliin daami G6, mutta ei torju, koska tää laatu voidaan itse asiassa uhrata. Koska toinen torni tuodaan täältä sitten nyt mukaan peliin. Tässä kohtaa daami E6 yritetään pysäyttää jotenkin toi torni F7, mut nyt lähetti F6 shakki. Koska tässä linjas, et nyt sitten lyö. Muuten mustalla olisi kuningattaresta torni ja kaksi kevyt kuningattaresta ja kahdesta sotilaasta torni ja kaksi kevyt upseeria. Mut kun tää H-sotilas korottuu, shakilla vieläpä, ja se on kuningata tässä, lyönti shakilla. Ja nyt musta luovutti, tää sotilas ei pudonnut tässä kohtaa vielä. Musta luovutti, koska no E5 putoo, D5 putoo sen jälkeen, B7 kaan ongelmia, lähetin kaan ongelmia, kuninkaan kaan ongelmia. Jos toi lyödään sotilaalla, jos kuninkaan kaan ongelmia, kaiken kaan ongelmia, joten musta luovutti. Ja liäs materiaalin kaan ongelmia. Tämmönen peli. Tehokas hyökkäys. Joo, no, todella. Sitä saa kun uhraa ratsuavauksessa vaan. Niin, sä olit kyllä hyvin valmistautunut. Joo, mä pystyin pelaamaan tuonne. En ollut, mä olin ulkona mun valmistautumisessa siirron 5 jälkeen. Mutta olit varmasti katsonut tätä aloitusta huolellisesti, että
tunsit mitä vaihtoehtoja. Kyllä mä tunsin ne ideat, mutta en niinku mulla ei ollut siitä tosi iso valmistautumis siinä viisi jälkeen. Harvemminhan niitä kovin pitkään niitä jatkoja. Niin. Sanot toi joillekin nykyajan niinku 8-vuotiaille, joilla on niinku ei minkäänlaista pelitaitoa, mutta valmistautumista siirrolle 20 asti ja sen, sen nojalla kiivetään tuon viiteestä aina mitään pelitaitoa. Joo. Joo, se oli aika monen pyörätys. Joo, se oli kyllä hyvä, hyvä hyökkäävä aloitus. Toi Gambitti, mä en ole vastuussa siitä, jos kukaan, joka katsoo tätä pelaa Gambittia pitkässä pelissä, häviää tuskallisesti tärkeän pelin. Mä en ota vastuuta. Aika rohkea aloitus kieltämään. Joo. Mä luulen, että siihen saattoi vaikuttaa osittain se, että te olette kuitenkin pelikavereita sieltä niin seurasta, niin siinä ehkä uskaltaa pelata vähän rohkeammin. Nyt mä tiesin tasan tarkkaan, että mitä hän odottaisi multa. Joo. Koska mä tiesin, että hän A ei normaalisti pelaa Petrovia, minkä takia valmistautuminen on heikkoa. Kamera voi laittaa pois. Ja sitten mä myös tiesin, että et hän ei tykkää.